Tervetuloa Isännän pöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja tällä kertaa vieraanani on Roope Svart. Tervetuloa Roope. Näissä on tapana yleensä lähteä ikään kuin juuresta ja niin sinunkin osaltasi kysyn, että minkälaiseen perheeseen sinä kasvoit ja missä kaupungissa? No Mäntyharjussa. Siinä 90-luvun alkua elettiin ihan normaaliin sen aikaiseen romaaniperheeseen. Aivan. Joo, ja kuitenkin leipää oli aina ja sillä tavalla turvallinen koti. Joo, kyllä. Joo. No miten sun elämäs lähti sitten, kun lähdet varttumaan, niin millä tavalla se sujui? Oliko sulla kavereita ja miten koulussa olit? Ja? No silleen kavereiden kanssa ja koulussa oli silleen vähän hankalaa, kun olin koulukiusattu. Okay. Ja niin aika paljon kiusattiin etnisen taustan takia, kun olen romani. Joo. Mm. Joo, se ilmeisesti on vieläkin tätä päivää. Joo, kyllä. Joo, toivottavasti jonain päivänä poistuu. No sä kuitenkin suoriudut niistä peruskoulusta ja tehtävistä. Joo, kyllä. No sitten kävi sitten... Mä en muista enää, minkä ikäinen se on, kun se rupesi olemaan terveydellisiä juttuja. Mä olin siinä 18 just täyttänyt, ajokortin saanut. Joo, joo. Ja mitä tapahtui? No me oltiin mun hyvä ystävän Palmin Kunnarin kanssa ajamassa Heinolasta Mäntyharjuun. Ja sitten kävi tällainen homma, että kesken sen ajomatkan multa lähti oikeasta silmästä näkö. Ja mä säikähin, mutta auto pysyi tiellä ja en nyt tietenkään toiselle uskaltanut sanoa siitä mitään. Joo. Ja muutaman kuukauden vaikenetkin. Kyllä, salasin sen kaikilta, vanhemmilta, joo, kaikilta läheisiltä. Joo, joo. No se silmä tuli sitten myöhemmin kyllä kuntoon ja on tänä päivänä kunnossa, mutta sitten alkoi hiipiä muita juttuja. No joo, kyllä, että siitä oli silleen sitten, että olisi pitänyt mennä jatkotutkimuksiin ja sitten mä olin siinä naimisiin mennyt vasta nuorena poikana, 18 vanhana ja tuli avioero. No ne kaikki asiat siinä paino sitten aika paljon ja säikähin sairautta, niin läksin vähän sitten niinku karkuun ja muutin Porvooseen. Joo, ja sitten kun alkoi tulla pahempi sairaus, niin sitä piti sitten niin kuin tavallaan vaimentaa sitten viinalla ja huumeilla. Joo, kyllä. Kyllä. Se sitten se oli niin se todellisuus oli sitten silleen niin kuin rankkaa, että ei sitä kestänyt ja kivut oli kovat. Mm. Ja näihin molempiin sitten oli lääkkeenä se, että oltiin joka päivä vähän sekaisin. Joo, joo. No siinä se kesti aika kauan sinulle tämä vaihe, jolloin kivut ohjasivat sinun elämääsi. Kyllä, 15 vuotta. 15 vuotta ja tuli tämä MS-tauti. Joo, kyllä. Kerrotko vähän, mitä se sinulle MS-tauti sitten teki? No se teki ensi alkuun, se tuli alkuunsa aika ärhäkkäänä. Että se kun todettiin mulla, niin mä olin jo noin pari kuukautta pyörätuolissa. Joo. Ja mut sitten pääsin sieltä pyörätuolista sitten ylös, kun antoi taas sitä pulssia hoitava. Joo. Varmasti sä et tietää, että tämä tauti on sellainen, johon lääketieteellä ei ole ratkaisu. Kyllä, kyllä. Se ei antanut toivoa. Ei, ei. Se masennutti mieleen. Ja siitä tuli sitten nämä huumeet. Ja... Kyllä, siitä tuli huumeet sitten kuvioihin. Millä tavalla se sun elämässä, jos sä sanoit, että ensimmäinen liitto päättyi juuri tämän takia varmaankin? No, se oli varmasti siihen osa syynä ja meillä ei nyt tietenkään sitten kemiä kuitenkaan niin kohannut, mutta... Joo, joo. No sitten sä elit sitten niin kuin poikamieselämää ja... rollaattorin kanssa ja päihteiden kanssa. Kyllä. 15 vuotta sanoit, että tämä kesti. Joo. Joo. Ja
No mitä sä ajattelit siinä matkan varrella, kun sä näit, että... No tuntui niin kuin siltä, että on menettänyt niin kuin kaiken. Ei ole niin kuin mitään, että mulla oli suunnitelmana saada työura, joo, käydä töissä, mutta nehän jäi sitten kaikki. Joo. No sehän matkan varrella sun elämässä oli sitten syntynyt semmosia, kun Jeesus ei ollut sinun elämässäsi, että käyttäydyt niin kuin ihminen, joka ei tunne Jeesusta, niin sulle tuli monenlaisia katkeruuksia ja pahoja uutisia ja vaikka mitä. Kyllä. Millä tavalla, mitä ne olivat? No, monien läheisten kanssa niin meni välit. Joo. Sitten olin tietenkin katkera sitten monista sellaisista menneistä asioista, mitä oli joskus käynyt. Joo. Ne tuli kaikki tuli mieleen silloin sinä aikana, nousi aika selvästikin. Joo, joo. Ja se mun koko olemus synkkenee mistään, koska se katkeruus, mikä täällä oli mun sydämessä, joo, niin se valtasi ja rupesi mustuttamaan mun mieltä. Aivan. Ja musta tuli itse tuhonen. Joo. Kun mä vetelin kaikkia aineita, niin mä toivon, että mut lähtisi henki niistä. Aivan, aivan. Että tietenkään en... Olisi itse pystynyt itseltäni sillä lailla konkreettisesti henkeä riistämään, mutta ajattelin, että se olisi vähän semmoinen kiertotie. Joo, kyllä. No miten, miten sitten sinun ympärillä olevat perheenjäsenet ja muut, miten ne sanovat sinulle? No kaikkihan huuti mulla ja yrittivät parasta saa, että mä lopettaisin kaiken, mutta eihän mua kiinnostanut. Joo. Mm. Ja kun se sairaus vaan niin kuin ehkä nuortui, eli paheni. Kyllä, se paheni koko ajan. Joo. No sulla ei sinä aikana ei tullut mieleen, että nyt huutaisit Herran puoleen. No sanotaan näin, että kyllähän mulle tuli ja huusinkin monta kertaa. Mutta on semmoinen homma, että kun Jumala auttaa meitä ihmisiä. Niin. Se ei tapahdu meidän aikataulun mukaan, joo, vaan Jumalalla on siinä ihan oma aikataulunsa. Joo. Ja sitten se, että meidän pitää itsestämme antaa kaikki Jumalalle. Joo. Joo. Nyt kun mä kannoin sitä katkeruutta, joo, mitä mulla oli sydämessä, niin se oli este sille, että Jumala, joo, ei pystynyt auttamaan, vaikka olisi halunnutkin. Oliko niin, että tässä 15 vuoden jaksossa se viimeinen 5 vuotta oli sellaista muutosprosessia, henkivalloissa. Kyllä. Sitten kun rupesi tuntumaan jo siltä, että ei halua enää sellaista elämää, rupesi puutumaan sille kaikelle. Ja kun joka aamu kun avaat silmäsi, niin sä vedät itse sekaisin, niin ei se ole elämää. Joo. Sitten mä Jumalalta pyysin, että auta mua Jeesus. Ja Jumala puhui mulle, että jos mä annan sen katkeruuden hänelle, niin hän pystyy auttamaan mua. Mm. Ja sitten mä Jumalalle sanoin, että no, eihän tässä mitään. Mä annan sulle sen katkeruuden. Mutta mä yritin omassa voimassani. Joo. Ja mä huomasin sitten vähän ajan päästä, että nyt kun tuli joku asia, mikä muistutti näistä katkeruuksista, niin mä olin heti, että Ja sitten mä huomasin sen, että no, eihän tää tälleen käy. Eihän se katkeruus mihinkään ole lähtenyt. Joo. Sitten mä pistin käteni ristiin ja sanoin Jumalalle, että en mä pysty tähän itse. Auta mua. Joo. Puhista sinä minun sydän. Mm. Ja semmoinen keskusteluyhteys syntyi ja jotakin tapahtui. Kyllä, sitten alkoi prosessi sitten. Se prosessi kesti 5 vuotta. Ja tämän 5 vuoden aikana niin en hirveästi välttämättä niin kuin edes miettinyt enää niitä asioita. Mutta mä rupesin enemmän niin kuin ottamaan Jumalaa elämäni mukaan, joo, olemaan hänen kanssansa. Joo. Mä aamulla rukoilin aamurukoukset, kävin kokouksissa. Ja nyt pitää ottaa huomioon, että en ollut silti vielä aineista vapautunut. Niin. Että tuli monesti tehtyä niitä huonoja asioita. Mutta aina sitkeästi mä toin ne Jumalalle, että auta, en halua jatkaa tätä. Ja nyt sitten tämän 5 vuoden aikana, ihan lopussa, kun sain sitten käsiini sellaisen kuvan, missä oli eräs henkilö, kelle olin tosi katkera.
Ja tota, niin mä murruin, kun mä sain tämän kuvan käteeni. Ja pistin kädet tämän kuvan päälle ja mä huomasin, että mä haluan antaa anteeksi. Eli Jumala oli tehnyt sitä työtänsä koko ajan. Ja niinhän niin kuin sanassakin sanotaan, että kun me olemme hänen vaikutuspiirissään, niin me muutumme hänen kaltaiseksi. Aivan. Ja Jumala oli silloin tehnyt työtä mun sydämessä. Joo. Ja nyt mä sitten sanoin vähän kakisten kädet sen kuvan päällä, että tahdon antaa anteeksi. Joo. Ja sanoin sen muutaman kerran. Ja sitten huomasin, kun kannoin myös muillekin ihmisille tässä kaunaa. Ja puhutaan semmoisista ihmisiä, jotka oli joskus tehnyt minun isälle pahaa. Ja tota, niin en tuntenut näitä ihmisiä, mutta tiesin kuitenkin, ketä he oli. Niin huomasin, että haluan myös heille antaa anteeksi. Joo. Ja nyt kun sit sanoin senkin Jumalalle, että haluan myös antaa kaikille niille anteeksi, ketkä on mun isälle tehnyt pahaa, niin siinä tapahtui jotain. Joo. Mä huomasin, että semmoinen panta lähti mun ympäriltä pois. Joo. Ja sit Jumala rupesi puhumaan. Joo. Nyt kun sä oot katkeruuden antanut hänelle, niin hänellä on sulle tehtävä. Hän haluaa käyttää sinua. Joo. Muuta Porvooseen. Jumala lupasi siinä, että hän antaa mulle kaikki työvälineet, mitä mä tarvitsen sillä kentällä, ja myös terveyden, että mä pystyn toimimaan hänen työssänsä. Ja mä sitten vähän ajattelin näin, että kun Porvo on semmoinen paikka, että sieltä on vaikea saada asuntoa. Ja nyt mä sitten sanoin Jumalalle, että jos sä haluat mut sinne niin, niin anna mulle sitten myös asunto siellä. Joo. Ja se jännä homma, siitä meni joku viikko siitä rukouksesta. Mulla soi puhelin. Ja hyvä ystävä Porvoosta, Paanasen Sami, soittaa kiinteistövälittäjä ja sanoo, että terve Roope. Mä otan terve Sami. Mulla olisi asunto tullut vuokrattavaksi, että haluaisitko muuttaa Porvooseen. No mä ajattelin, että no totta kai, mä sanoin Samille. Enkä se oikeastaan kysynyt, että minkä kokoinen kämppä on. Joo. Ja no sehän oli justi mun perheelle sopivan kokoinen. Aivan. Mm. Sulla on vaimo ja kaksi lasta, eikö? Joo, kyllä. Kyllä. Ja tota, niin no nyt sitten Mäntyharjusta annoin entisen kämppäni irti ja lähdettiin Porvooseen. Ja ensimmäiset kokoukset, kun mentiin sitten perheen kanssa Porvooseen ja siellä oli Taakala Heikki pitämässä kokouksia ja hänen vaimonsa. Ja nyt oli sitten esirukouspalvelu. Ja nyt kun menin siihen esirukouspalveluun, niin, tota, niin se kysyttiin, että no, mitä sä haluat Jumalalta pyytää. Mä sanoin, että Jumala on luvannut mulle terveyden. Joo. Ja alkoi rukous. Ja mä tunnusin, kun Jumalan voima lävisti mut. Joo. Ja yhtä äkkiä kuulin, kun sanottiin, että lähde juoksemaan. Joo. Ja mä rollaattorin kanssa menin sinne alttarille. Joo. Ja jätin rollaattorin siihen ja lähdin juoksemaan. Juoksin sitä seurakunnan käytävää sinne ja takaisin alttarille. Joo. Ja se tuntui ihan mielettömältä. Mm. Ei huipannu, ei särkeny. Ja tota, niin olin terve. Eli Jumala teki sen, mitä lääketiede ei pysty selittämään, että, mitä, että ihminen voi parantua. Kyllä. Tiedän, että on kuullut, että on sairaseläkkeellä niin kuin sinäkin olit. Joo, kyllä. Sinähän olet HUSissa vai missä sinä joo, kyllä. Tutkittiin ja tuota, työeläke tuli sullekin. Kyllä. Joo. Ja nyt Jumala antoi sulle uuden elämän. Kyllä. Sain uuden mahdollisuuden kokonaan. Joo. No, tämä on niin suuri muutos, että se varmaan sun perheessä ja ystäväpiirissä noteerattiin, plus sitten mitä, kun olet evankelioinut, niin mitä kaikkia, mitä se on vaikuttanut heihin? No kyllähän ihmiset on sitä ihmetellyt ja tota, niin monet on kyseenalaistanut, mutta tota, niin jo, on mulle tullut sanomaankin, että tota, niin teeskentelitkö sinä olevas kipiä. Ja mä sitten sanoin, että no en teeskennyt, ei tullut mieleen teeskennellä 15 vuotta huviksi, että mua sattuu ja on tämmöinen sairaus. Ja no, mitä lääkärit on sitten tähän sanonut, niin lääkärithän on ihan ihmeissään. Joo.
Joo. Että siellä semmoisia asioita, mitä mulle tämä sairaus teki, kun niitä ei enää ole, niin lääkärikin tokas mulle siihen, että hän ei pysty selittämään sitä, että miten näin on tapahtunut, mutta hyvä juttu. Mutta hän silti sanoi, että no odotetaan, jos se kuitenkin tulisi takaisin. Niin. Minusta vähän jännä silleen, että lääkäri, mutta tietenkin kun he eivät pysty sitä ymmärtämään, että Jumala. Niin, koska se on hermoperäinen. Kyllä. Ja kaikki hermoperäiset on sellaisia, jonka lääketiede ei oikeastaan kykene. Ei, kun se on semmoinen sairaus, joka rappeuttaa ihmisen aivoja. Aivan. Niin. Joo. Niin, se on vaikea. Ja... kyllähän se sullakin, kun sä ajattelet sitä pahintakin vaihtoehtoa. Kyllä. Niin kuin sanoit jo aikaisemmin, että sulla oli jo vähän tuolla välillä itse tuhoisia ajatuksia. Oli. Mä ajattelin sitä, että no tähän sairauteen kummalla kumminkin kuolee jossain vaiheessa. Joo. Ja tota, niin, sitten itse en uskaltanut henkeä itseltä riistää, en pystynyt siihen, mutta ajattelin, että vähän niin paljon aineita, että jossain vaiheessa se henki sitten varmasti niillä lähtisi. Aivan. Mutta Jumala näki toisi. Mutta Jumala antoi sinulle tehtävän. Mikä se tehtävä on? Kertoa ihmisille hänestä ja että hän voi, vaikka muut ei voisi tai lääketiede ei pysty. Kyllä. No, yksi konkreettinen työ on nyt tänä päivänä olla Porvoossa ja ympäristössä kitara ja mies kertoa Jeesuksesta. Kyllä. Kerropa vähän siitä työstä ja minkälaisia ihmisiä kohtaat siellä. No, siellä on katuevankelistana ollut ja on pitkin Porvoota käynyt soittelemassa ja laulelemassa ja on tullut monenlaisia ihmisiä vastaan, mutta se on se kenttä on aika kovaa siellä. Joo. Ihmiset hyvin heikosti uskaltaa tulla juttelemaan, että pitää mennä hihasta nykäisemään ja monesti kun siinä soittaakin, niin se jotenkin tuntuu, että onko se häpeä heille, että he tulisivat siihen niin kuin rehellisesti suoraan katsekontaktia ottaen kuuntelemaan. Niin sitä he ei tee, vaan yksi henkilö saattaa 20 kertaa kävellä sun ohi, kun sä siinä soitat ja laulat ja välistä kattoo. No lapset on tietysti sitten eri tapaus. Joo. Eli perheet saattaa tulla kuin lapset. Kyllä, haluaa. Ne tulee vähän niin kuin lasten varjolla. Joo, kyllä se tuossa niin kuin varmaan... ilman Jumalan voimaa ja uskoa siihen, että se on paras sanoma, mitä voi olla, niin ei pystyisi tekemään sitä päivästä toiseen. Kyllä, ihan totta. Joo, että vaikka niitä lukumääräistä ei tule kovin paljon saalista, niin kyllä se kuitenkin se yksikin sielu, kun se pelastuu. On, ja sitten itse olen niinku oivaltanut sen, että meidän tehtävähän ei ole niinku sinänsä... niinku ihmistä niin kuin saada pakotettua Jumala, ottaa Jumala vastaan, vaan kertoa se totuus ja ihminen saa sitten tehdä se oman päätöksensä. Joo. Se, joo. Ja yhdellekin kun saa kerrottua, niin se on jo voitto. Aivan, aivan. No sulla on kuitenkin, niin kun sanoit, että sulla oli unelmia, että sulla olisi hyvä myös tällainen ihan siviilityö nuoruudessa, niin, nyt sä oot kuitenkin jo lähtenyt rakentamaan, vaikka sä oot nyt niin kuin eläkkeellä, mutta että sulla on unelmana tehdä vielä jotakin muutakin tämän rinnalla. Joo, kyllä. Kyllä mä haluan työelämässä olla ja se on jännä homma, miten Jumala avasi mulle koulupaikan. Mä opiskelen tällä hetkellä prosessiteollisuutta. Missä sä opiskelet? Mä opiskelen Porvoon Karelialla. Aha. Joo. Joo. Ja aikaisemmin... tämän sairauden aikana niin ei olisi tullut kuuloonkaan. Kyllä, kyllä. Mutta Jumala on antanut uuden alun kokonaan. Ja nyt sen on niin kuin paremmin ymmärtää sen, että kun meillä on Jeesus elämässä, niin hän kulettaa sitä meidän elämää ja auttaa. Toki on mullakin vaikeuksia, mutta se on paljon helpompaa, kun mulla on puolustaja takana, kuin se, että mä kulkisin yksin. Joo, maailmassa teillä on ahdistus, se on kyllä... sanassa sanottu, että kyllä. Ole, koska täällä on se vihollishenki. Millä tavalla sä niin kuin haluaisit niin kuin kommentoida tätä, että on Jumala ja hänen sotajoukkonsa ja henkensä pyhä henki, mutta sitten on myöskin se pimeyden voima. Kyllä, no sanotaanko näin, että itse olen huomannut sen, että elämässä joka päivä on valintoja.
Vihollinen tuo monenlaisia asioita eteen ja sitten voi tulla ihan normaali vaikeuksiakin. Joo. Mutta silti mä huomaan sen, että Jumala on mun kanssa joka asiassa. Joo. Jokaisesta kiusauksesta, jokaisesta vaikeudesta. Jumala on valmistaa meille ulospääsytien, kyllä, kun me häneen nojaudutaan. Joo. Ja olisi se hirveetä. Senkin on kokenut, että mitä se on, kun ei ole sitä puolustajaa ottanut vastaan. Se on aika vaikeaa mennä omassa voimassa. Joo, kyllä. Mm. Joo, tämä on hyvin tärkeää ymmärtää, että meidän ei tarvitse mennä, koska silloin, kun me olemme vain kuulijaisia palvelijoita. Kyllä. Joo. No minkälaisia unelmia sinulla on niin kuin, tästä eteenpäin? Sä näet tämän maailman ja seuraat sitä, mitä on Euroopassa tapahtuu ja Suomessa kristillisyyden alasajo on jatkunut jo pitkän aikaa. Mitä pitäisi tapahtua, että tämä Jumalan valtakunta voisi tulla herätyksen kautta todeksi täällä Suomessa? No itse olen kokenut silleen, että nyt on semmoinen aika, että meidän uskovaisten pitää lähteä liikkeelle. Joo. Ei ne ihmiset itsestään tule seurakuntaan. Joo. Vaan pitää mennä puhumaan. Joo. Ja yksikin, joka kuulee, niin se on voitto. Aivan. Hän tietenkin itse saa, kun Jumala ei pakota meitä mihinkään. Joo. Jokainen saa itse tehdä sen ratkaisun. Joo. Miten sä näet tämän, kun tavallaan tämä evankeliumin tuoreus vähän niin kuin menee uskonnollisuuden suuntaan, niin sehän ei ketään auta. Ei auta. Mikä olisi se lääke, että se ikään kuin tulisi ihmisten täytyy mennä itseensä. No ihmisten täytyy mennä itseensä, se on justiinsa näin. Ja sitten kun tässä ajassa tuntuu, että ihmiset unohtaa, mitä se on se Raamatun sanoma. Niin. Ja me keksitään omia juttuja. Tänä päivänä on tullut jo se, että sinne melkeinpä omia juttuja keksitään. Ja niin kuin sana sanoo, monet eksyy, kun ei tunne kirjoituksia. Joo, aivan. Ja tavallaan sitten juuri se, että se evankeliumi ei saa olla voimatonta. Kyllä. Vaan siinä täytyy olla se pyhä henki. Kyllä, pitää olla mukana. Joo, ja se johdattaa sitten kaikkeen tunteen. Miten sun perheessä on nämä uskon asiat? Onko siellä vaimo ja lapset sisäistänyt tämän? Kyllä, kyllä se meillä esillä on ja kokouksissa käyvää. Lapsille ei ole tietenkään tuputettu mitään, että he on itse saanut päättää, joo, mutta niin kuin vanhemman velvollisuuksiin kuuluu, niin me ollaan tuotu heille se, mitä Raamatussa on. Joo. Mm. Joo, kun sä edustat romaniheimoa Suomessa, niin miten sä ihan lyhyesti vaan sanoisit, millä tavalla kristinusko on siellä nyt mennyt tässä ajan saatossa? No se on vähän, niin kuin joka kansallisuudessa, joka ihmisessä, niin se on vaihtelevaa. Mutta meillä romaneilla on aika tärkeä on se Jeesus. Mm. Ja kyllä mä oon huomannut sen, että nyt kun nämä ajat on ollut tällaiset, niin mun mielestä ihmiset on vielä tiukemmin kiinnittynyt siihen Jumalaan. Mm. Koska se on jännä homma, että tuolta kun paikkoihin menee, niin kyllä suurin osa sanoo, että on uskossa. Joo. Eikä enää niin kuin, tavallaan hävetä sitä evankeliumia. Ei. Se on ihan normaali asia. Joo, kyllä. Joo, sä saisit nyt kuule nyt pari minuuttia, anna tulla, mitä Pyhä Henki sanoo meidän katsojille. Ole hyvä. Me eletään pimeässä maailmanajassa ja täällä on monenlaista, on tullut jo ja tulee. Kiinnittäytykää Jumalaa. Ja muistakaa se, että jos teillä on sydämessä vaikka sitä katkeruutta, niin kuin mulla oli, antakaa ne asiat Jumalalle, niin Jumala pystyy teitä auttamaan. Jättäkää kaikki Jumalan käsiin. Hän on ainut, joka meistä välittää. Joo, tämä Jumalan hyvyyden, voisiko sanoa saarnaaminen, on erittäin tärkeää, koska Jumalan hyvyys ja Pyhän Hengen pyhyys, ne yhdessä tavallaan vie ihmiset parannuksen paikalle. Kyllä. Ja kun tämä nyt on käynnissä tämä missio täällä Suomessa tällä hetkellä, kun tätä ohjelmaa teemme, niin minkälaisia odotuksia sinulla on nyt sitten, mitkä ovat sen seuraukset? No kyllä mä odotan näin, että Jumala vallottaa ihmisten sydämet, kun he kuulee, joo, mitä Jumala toimii. Joo, ja mitä enemmän kerrotaan, sitä enemmän
siemeniä kylvetään. Kyllä, se on juuri ja näin. Ja ne lähtee sitten juurtumaan ja näin. Mutta jatkossa on tietysti hyvin tärkeää, että se ei ikään kuin jää tällaiseksi lyhyeksi, vaan että seurakunnat sitten ottavat sen oman tehtävänsä, mitä kyllä, kuuluu. Mikä kuuluu. Aivan. Mm. Ettei se vaan jäisi siihen, että kerrotaan ihmiselle Jumalasta ja jälkihuolto jää sitten kokonaan pois. Joo. Ja nämä Herran teosta kertominen on hyvin tärkeää. Kyllä. Että hänen... Tämä sinunkin kyllä. Esimerkki, niin kyllähän se vaikuttaa, kun ihminen näkee, että minkälainen sinä olit ennen Jeesusta. Kyllä. Niin sinä olit rullatuolessa, tai niin pyörätuolessa. Ei, vähän aikaa olin rullatuolissa sitten. Menin rollaattorilla. Välistä oli sellaisia aikoja, että vielä kun ei ollut progressiivinen, niin että se niin pikkasen palautuu. Mutta sitten lopussahan mulla meni niin, että ei enää palautunut, kun se muuttuu, pääsee selkärankaan sairaus. Aivan. Kiitos Roope, että olit tässä kertomassa meidän katsojille. Kiitos. Ja vahva esimerkki siitä, miten Jumala toimii, kun hän näkee lapsensa, joka pyytää syntejä anteeksi ja toimii sanan mukaan. Kyllä. Kiitos. Siunausta. Kiitos. Työsi. Kiitos. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.